jatko. Mä itse siitäkin muistaakseni pelannut jonkun pelin tässä joskus valkoisille. En kyllä muista yhtään, että ketä vastaa. Mutta tuota... Joo, no nyt tietty toi D4 roikkuu. Ei voisi suoraan häätistellä ratsu C3 musta daamia, mutta ratsu F3 on varmaan valkean niin luonnollisin siirto tässä. Suojataan vaan se uhkaa ratsu C3. Ja sitähän ei nyt oikein pysty estämään itse asiassa sitä uhkausta mitenkään. Että... No, musta löi tonne D4, mutta niin kuin huomataan, niin valkea voi silti pelaa vaan tämän ratsu C3. Eikö tässä ole melkein enemmän esiin kuin äskeisessä? Joo, siis hiukan yllättäen mustalle, joka ei ole hirveän huono asema tässä. Mä muistelin itsekin, että oli vähän vaikeuksia saada hirveästi. Etten olisi pelannut muuten... Eiku joo, mä pelasin Yrjö Rantasta vastaan jotain hyvin samantyyppistä valkeaa, mutta se ei tainnut olla ihan tämä sama muuna, vaan mä itse sekoitin siihen. Voi olla, että en ole itse pelannut sitten just tätä. Niin, no musta kai nyt yleensä pelaa tässä kuitenkin tämän daamia viidentän jälkeen. Ja lyödään tietenkin ratsulla. Tuota, Antti sanoo pelin jälkeen, että hänellä on 2 päivää ollut tämän avauksen kirja. Hän ei ehtinyt ihan kaikkia vielä lukea, niin hän nyt sekoitti muuna, mutta hän pelasi nyt E5, joka on pukki. Mutta oikein on ensin ratsua kuusi. Hän ei muista. Mm. No, voi olla jo, ei tämä voi olla mikään hyvä asia. Mutta siis E5 oli tämän. Aha, joo, siinä taitaa olla taktisia ongelmia, mutta siis olisiko pääjatko sitten niin kuin tyyli... Ratsa päästään niin ja sitten tunkaa joo, ja varmaan valkee pelaa G3 kuitenkin. Joo, mutta me pelasin tuota vastaan G3 joo. Ja sitten hän tuli myöhemmin ja löi lähetillä C3, että mä sain tuollaisen iltasopilaan. Joo. Sitten mä olin monta, että voittaa se peli kuitenkin. Mutta sitä ei kannata tutkia, että sekin on ollut niin kuin... Joo. Heti tuon eliitän. Joo. Se, että ratsu ei ole tullut ulos, että monta, että mikä merkitys sillä on. Niin, no varmaan liittyy siihen, että toi Davis-ruutu jää nyt vähän heikoksi. Nimenomaan, että... siellä on monenlaista asiaa. Joo, toi Evis suoraan lienee siis virhe ja varmaan aika isokin sellainen. No nyt katsotaan sitten, mä en ole itse asiassa tätä peliä pystynyt katsoa tosiaan etukäteen, niin en ole nähnyt, mutta nyt näin. Eli nyt tietty... Odotin jotakin damiseen 7 tai jotain muuta, mutta tuli yllättäen verta. Mutta mä luulen, että siinä ei ole suurta merkitystä. Mulla on vähän semmoinen kutina, että musta on paras siirto, saattaisi melkein olla nöyrästi daami D8. Tässä. Joo, itse mä odotin myös ja sitten mä vaan vaihdan ja pelaan näitä ja enkä G3 kautta ja niin edelleen. Siinä on valkeilla pieni kehitys, että on paljon mennä. Joo, no siis vaihdot jo G3, niin mun mielestä valkeilla on erittäin niin kuin miellyttävä asema. Siinä on musta paljon heikkouksia ja paljon kehityksistä jäljessä. Mutta se saattaisi silti olla melkein pieni paha, koska muuten tässä voi jäädä aika nopeasti varmaan jyrä alle. No, pelissä tuli nyt sitten tuo daami B6. No mietin koosta nyt ratsu B5, mutta siinä tulee lähetysakki B4 ja se sotkee asioita. Ei, joo, mutta mä en halua vielä tässä vaiheessa vaihtaa lähettiin. Joo, katsotaan vähän nopeasti. Eli, Tässä
Niin tässä on tietty pari vaihtoehtoa tässäkin kohtaa. Voisi ottaa vaan lähetti pari lyömältä, mutta mä en tiedä miten, Noratsu D2 on vähän epäloimisen näköinen. Tietty, tämä nyt tulisi mieleen, tämä lähetti D2 ja vaihot ja tässä jotain, mutta vähän näyttäisi siltä, että musta ehkä saa asiansa kuntoon tässä. Jos se laittaa daami johonkin. Daami D8 ja ratsu C6, niin en mä näe sitten mitään. Joo, musta ehtii puolustaa tässä. Ja häätää sitten seuraavaksi jollain ratsu F6 tuon ratsun poistosta. Varmaan jos tähän jatkoon lähtisi, niin olisi syytä lyödä tässä ratsulla B4, ja sekin lienee niin kuin valkeille parempi, mutta voi olla, että peli jatkoa vielä vaan. Mä luulen, että siinä on vaan vähempi pari etua enempää. Jotenkin mä ajattelin, että on lähellä D3, että se hyvä siitä. Nyt mä odotin daami D8, jolloin mä olisin vaihtanut yhden pisteen. Joo, no sekin on aika huono asema tietenkin mustalla. Voi laittaa mitä pelissä saatiin jo ehkä vielä huonompi. Niin tuli daami A6. No, nyt ei tietty ole mahdollista heittää enää E4, mikä olisi ollut aikaisemmin aika kiusallinen, mutta tuo ratsu D5 näyttää myös aika hyvältä valkealle. Nyt mä odotin lähetti D6, johon mä ajattelin pelata lähetti siihen. Joo. No, lähti D6 olisi varmaan ainoa siirto tässä kuitenkin, mä luulen. Ainakin niin kuin nopeasti katsottuna. Joo, nopeasti katsottuna peli jatko näyttää aika synkältä mustalle. Joo. Joo, ratsu C5 ei varmaan hirveästi järkeä, siihen voi tulla joku siirto, en tiedä itse asiassa mikä, mutta Heti C5 ei sitä ratsua kuuden ainakin, että mä en tiedä, voi lyödä tuon varmaan takia, ja mä en oikein tiedä, mitä nyt olisi musta tehnyt siihen. Joo. Torni on tulo, sitten tulee tuo E4, tulee kiukku tämän kanssa. Ehkä ei kolmikin tiedä. Ratsu F6 ei käy. Joo, ratsu F6 ei. Se lyödään ja lyödään F6. Täytyy ehkä pelaa joku tämmöinen sieltä. Niin, käykö tämä? Ehkä E4 sitten. Joo. Ai niin, E4kin tulee vielä tempolla. Joo, tämä on kyllä aika murhan näköistä. Niin, nyt täytyy pelaa daami C6. Siellä voi ehkä melkein tehdä. Minä en tiedä, lähetti B5 itse asiassa ihan. Mä ajattelin torri C1 tähän sitten. Joo. Se on ihan kypsää. Tää on aika kypsää varmaan. Siis todennäkin ei yhtään aseman mua arvittaa. Tämä peli ei näy näin. Kirjataan tällä. Voi olla jopa. Kolmatta päivää. Okei, ei tätä kannata tutkia. Tämä ei näy. Mulla oli yllätys, että tämä peli tulee täällä esiin. Mä en ollut tietenkään tämä toivonut, mutta olisin, jos minulta olisi kysytty joku esimerkki peliin, niin ehkä tämä, se lähinnä sen takia, että tämä on lyhyt. Joo, no tätä toivottiin. Se on mun toivoma. Joo, mutta hyvin toivottu. Joo, katsotaan sen saman avauksen kanssa, katso sieltä. Tämä vastikä pelaa tätä, mutta ei näin. Tuoksi tämä avaus sitten ihan surkea avaus? No jos pelaa vähän, siis... Me yhtä aikaa pelaisin Sigurdin puolustusta mustille ja sitten kun valkeen teki jotain opikuista, mitä ei ole kirjassa, niin mulla oli kauhean vaikea löytää, että miten mä nyt sen kumoon. Ei sitä voinut kumota, vaan miten mä saan nyt edes hyvän harpeisiin pelikelpoisen aseman. Niin huomatta ovakset on siitä huonoja, että vastustaja voi tehdä mitä vaan ja silti saa asettaa vaikeuksia täällä huonona ovaksen pelaajalle. Tämä on sama juttu, että tämä semmoinen dummy-kampi tilanne, että jos siinä toinen pelaa omituista, niin musta on aina vaikeuksessa.
Joo. No, todella. No siis toi kuudennen siirron virhe oli varmaan se, niin kuin mikä tilasta musta avauksen. Siis jos siinä pelaisi Ratsuf 6 ja sitten 5, niin mä uskon, että Mustalo on ihan pelikelpoinen asema, vaikka se vähän huonompi onkin. Joo, kyllä sen saa. No, nyt tuli tosiaan tämä ja nyt on pakko yrittää tuota sakkiin. Nyt tässä tietenkin, jos lyö ratsulla lähetti, niin se näin pääsee G4 suojelemaan. Katso se. Eikä mä keksinyt siinä mitään tapaa lyödä tästä. Mä laitan lähetin kylmästi vaan väliin. Joo. Ja nyt sitä lähettiä ei voi syödä, kun daami syö, niin se suojaa ratsun ja sitten toi lähetti tuolla takana tankoon. Eli nyt täytyy lyödä ratsun. Joo, siltähän tuo näyttää ja lyötiin tonne ja nyt täytyy myös pelaa kunkku D7, muuten putoaa vaan B4. Lähti putoaa vaan, joo. Ja nyt sitten niin kuin musta molemmat ratsot on kiinnitetty ja muiden ongelmien lisäksi. No nythän hän olisi ehkä voinut yrittää säästää, mutta lähettiin, joten mä tiedän, onko sitten mitään hyötyä tai vaihtunut vielä. Niin, no kai tässä on E4 tulossa aika suurella voimalla kuitenkin ja lähetti B5 perään. Ja kaikenlaista, joo. Mut niin musta vähän ei ole niinku mitään siirtoa. Toi tori C8 on itse asiassa 4 mutserin arvoinen. Ja sit on molemmat ratsit ja molemmat torrit listalta. Joo, tää on vähän synkän näköistä kyllä. No, peli olisi varmaan voinut loppua tässä vaiheessa, mutta jatko vielä hetken. No tässä on yksi idea vielä, että jos mä tein nyt F3, mutta jos mä tein jotakin, niin vaikka e-sotilasta, niin hän sakkaa A1 ratsun väliin, hän hurraa daamisia ratsuja ja sitten sä lyöt ammun ihan torni tuolta kuninkaalla. Niin hän on saanut tornin näitin ja tai tornin ja kevyen upserin ja sotilan daamista, niin sitä voi vielä jotenkin yrittää pelata. No tietty vaikka vaikka valkea pelaisi näin, niin musta ei ole vieläkään hirveästi siirtää. Joo, mutta tosiaan jos laittaa ratsun väliin, joo. Okei, mutta mä teen mulla mikään kiinni. Eikö hetke, itse onks tässä muuten, tässä alkaa tulla taktiikoita yhtäkkiä. Ai niin tulee, joo, E4, joo. Kyllä. Tässä olisi nyt maasti mokattu. E3, mutta en mä tiedä E3. No, E3 on hyvä siitä. Joo. Tässä saat 3 sijaan pois daamiseen 7 saan. No, kato, joo. Okei, sit mä voin ottaa sieltä sakilla sotilaan, mutta siis sakata daamilla, sakata tornilla ja sitten lyödä E5 vielä sakilla, niin se musta kuningas pääsee G6 ja sitten se pelaa H6 ja kuningas H7 ja torni H8 on sitten suojattu ja ratsu pääsee ulos. Tilanne purkaantuu. Itse asiassa tässä näin mustalla olisi paras suunnitelma, jos jotain voidaan vielä puhua, niin pelata G6, ideana kuninkaan pelaaminen G7, ja sitten saa ratsan ulos tuolta G8, kun on tornilla jalka. Eli tämmöistä pitkää plania voisi yrittää. Eli katsotaan vielä vähän daamiseen 7. Tämä on paljon viittinyt lasken. Mä katsoin, että se ei suoraan voitinen niin olkoon. Ei mulla mitään syytä lähteä tuommoiseen. Kulku F6 ja vahva siirto daami D6. Sitten loppuu nopeasti musta kärsimykset kyllä. No ja tässä menee, jos se menee G5, niin on se parempi. Joo, se on varmaan parempi yritys kyllä. Daami suoja A8 F7 sotilaan. Kunkku F6 ehkä. Ei tuossa ole mitään järjestä. Sankkaa daamilla ja se on matti joka tapauksessa tuossa asiassa. Tämä on tuon pelityön kysymys. Mä en hetkenkään päätä, etteikö tämä voittaisi, mutta mä saan F3 ihan varman pisteen. Mä otan sen F3 pisteen. Joo, sillä ei
tässä vaiheessa tietty on niinku suurta et merkitystä. Et saada yhden pisteen tässä pelissä. Harjo on realismi. Niin, nyt musta koitti vielä vähän rimpuilla. Nyt on monen kiinnitys. Niin tekee Reijan kuninkaalle. Nyt on tulossa lähti H3, vähän vaikea estää. Antti tunnusti pelin jälkeen, että en nähnyt lähti siitä olla. Okei. Okay. No, musta on sotilas enemmän, mutta kyllä sitten. Joo, kyllä sitten on siihen. Ei ja kyllä se anteeksi, että en huuttunut aikaisemmin. Joo, no se oli lyhyehkö peli. Mun täytyy sanoa, että mulla kävi tässä turnauksessa siinä hyvä turma niissä peleissä. Et mä olin esimerkiksi Ampeta vasta ihan muuttaa näin häviölle. Ja sitten mä olin kuin häviölle pahasti. En pyly vastaan, mä olin kai vaan sotilaan pahasti häviölle. Mutta ketä, mä olin vielä kulttuurissakin kaveria, mikä se nyt on. Koskisen Veikko vastaan pahasti, kun olin häviölle. Ja kyllä siellä oli muitakin onnettomuuksia paljon. Kyllä vastaan sun aika helppo. Mä olin sotilaan häviöllä ainakin. Ja hän olisi saanut suunnilleen vähipuisen sakin jossain vaiheessa. Mutta ihan lopussakin vielä se nyt erittäin mielenkiintoinen lopputilanne. Joo, mutta siinä tuurilla pärjää. Oliko se niin, että tuolta naisten kisoista toivottiin kanssa jotain peliä näytettäväksi? Ja Vandon esimerkiksi voi jo ottaa, jos Nasarovalta löytyy semmoinen sopiva peli. Okei, no mä en tosiaan niin kerännyt valkkaamaan mitään, mutta katsotaan. Miten se lukko se viimeinen peli, se oli kaunis? Niin, siis Sipilä vastaa se peli vai? Ei se Mustila, ei se peli, vaan viimeisen kierroksen peli. Mutta se Mustila peli voi katsoa, kuinka sukinen kulma on. No. Siinä oli paljon kuulee hyvää, pelasi erittäin asemallista ja Kimmo Väivekin. Okei, no mä olen kyllä jotakinkin päättänyt, mitä katsotaan miestenkin. Se olisi, mutta tarvitsisi vähän apua siihen, mikä näistä valitaan. Se on tietysti makuasia. Kyllä mä kysyn sulta, mitä siinä on. Pelaa asemallisesti. Arjan pelivoitto. Okei, mutta se meni tasan, se on tylsempi peli kuin ihan vuosi. Se on toinen sieltä. Okei, no katsotaan Turusen ja Nasarovan peli. Mutta tämä on kyllä aika pitkä. Ei tätä katsota. Sori vaan. Katsotaan. Tämäkin on melko pitkä. Vilkaistaan tämä. Joo, eli tässä on... Niin, mä olettaisin, että molemmat varmaan pelaa kuitenkin naisten maajoukkoissa sitten. Kyllä. Syksyllä. Joo, Karokannilla näköjään lähti peli käyntiin. Tämähän on nyt, mitä valkea pelaa, on vähän harvinaisempi muunnelma tämä. Ratsu H3, mitä tuli. Olisikohan kuitenkin niin, että Ratsu F3 on valkean pääsiirto tässä selvästi. Sitä kai niin kuin pidetään, että valkea ei saa hirveästi etua täällä Ratsu H3. Mä en suoraan sanottuna tämänkään muunnelman teoriaa ihan hirveän hyvin tunne. Mulla on vähän sellainen muistikuva, että tässä mustalle saattaisi olla mahdollinen semmoinenkin siirto kuin E5, mutta en ole ihan varma kyllä. No, anyway, E6 on aika solidi. Musta antaa valkean ottaa tuon lähettiparin, mutta... Ratsu F4. Mm.
Joo, jotenkin niin kuin hän näyttää mun mielestä siltä, että Valke on saanut aika lailla kaiken, mitä se haluaa tässä näiden siirtojen jälkeen. Nythän tota, musta joutuu vaihtamaan itse tuonne F4, koska H5 on nyt tulossa ja tota, jos pelaisi suoraan jonkun H6, niin tämä ei olisi kovin miellyttävä siirto, joutuisi lyömään F:llä. Niin tota, tässä ikään kuin menee musta tempo ehkä hukkaan, kun se joutuu tota, samaan aikaan luopumaan lähetti paristin vielä kehittämään tämän Valkeen lähetin tuonne F4. Siis lähetin joo, mä no tässä ei tietty ehdi enää. Ei enää, mutta ei vaan sitä, että sulla on kolme jälkeen. Se on varmaan ihan mahdollista, joo. Tota, siis mä tosiaan niin kuin muistelisin, että tässä tämmöinenkin siirto olisi olemassa, mutta en ole mikään karokan spesialisti, niin en ole kyllä ihan varma. Tota, joo, mutta jotenkin niin kuin musta näyttää, että Valkea saavuttaa tässä nyt aika hyvin kaikki asemalliset tavoitteensa tässä. Siinä on nyt hyvä lähetys. Ja tota, nyt tietty musta joutuu vielä vähän heikentää tota kuningassiipeä tuolla, kun H5 uhkaa. Tota, ja tuli näin. Niin, nyt niin kuin Valkeella on lähetti pari ja kehitysetu ja myös vähän tilaetua tuolla tota kuningassivustalla. Mitkä on kaikki ihan merkittäviä juttuja. Tuota, tuli lähti C4, Valkea vaan niin kuin jatkaa normaalisti kehitystä. No, tämäkin on varmaan vähän näitä pelityylikysymyksiä. Mua itse varmaan kiinnostaisi tässä vähän Valkeella toi pitkä linnakin kyllä. Mutta Valkea päätti nyt kuitenkin mennä suosiolla vaan lyhyeseen. Mä en usko, että siinäkään mitään vikaa on. Mutta tota, joo. Tämä on tämmöinen vähän ehkä asemallisempi pelitapa, että Valkea vaan toteaa, että okei, mulla on nyt lähetti pari ja muutenkin vähän miellyttävämpi asema, niin ei tarvitse tehdä mattia, voidaan voittaa hitaastikin. Okei. Damia 2. Niin Valkea joutuisi itse asiassa peräti tuonne C1 pakittaa tuolla lähetillä, kun Valkea haluaisi tietenkin tässä pelaa lähetti D2 mieluummin, mutta toi tota, sotilas ikävästi roikkuu, niin se ei ole mahdollista. Okay. Lähti C1 tuli. Olisiko muuten ratsun B5 sieltä, joka varmaan ihan hyvä siirto, niin ratsun B6, niin luvannut lähettiä ja sotilas. Joo. Hetki, niin, siis ottaa se lähetti pari takaisin, ei ole näitä uhkausia, mitä lyödä ja hyvä teemme. Joo, tota. Mitä siihen tapahtuu? Tori D1 vai annetaan lähetti? Niin, mä vähän mietin just, siis sitähän voisi myös harkita, että uhraisi ton sotilaan, mutta se ei kyllä oikein näytä ehkä hirveän vakuuttavalta sekä. Siis, niin, vähän epäselvää. Tota, musta tuntuu, että tämä siirto saattaisi melkein niinku tasoittaa pelin kyllä. Tota, mä en niinku oikein ainakaan itse usko johonkin tämmöisiin jatkoihin. Niin tässä on tietty, Valkea niinku haluaisi päästä lyömään tonne, mutta musta nähtävästi voi nyt vaan tota, lyödä vaikka daamit F4 tässä, koska tota, tähän sen sijaan häviäisi suoraan. Kun 8 tulee lähti D6. Tota, joo, mutta siis jos tässä pelataan niinku sen sijaan vaan tämä, niin mä luulen, että Valkealle ei ole luultavasti riittävästi hyökkäystä tässä uhratusta upseerista. Tai voi olla, että ei ole yhtään hyökkäystä.
Joo, tämä olisi ollut kyllä ihan mielenkiintoinen pelitapa tämä. Joo. Tässä voiko lehti pelata T6? Ei voi, kun mustan siirto. Joo, tässä oli mustan. Joo, mä vähän luulen, että Valkea joutuu nyt varmaan tässä antamaan sen luopumaan lähettiparista. Siis myös lähetti B3 naamille, niin joku lähetti E5. Joo, niin voi toki jatkaa, mutta niin mä en tiedä, naami menee nyt varmaan sitten. Tässä on itse asiassa huomattavan paljon vaihtoehtoja, koska joo, G4 voi mennä, mutta silloin Valkea voi vaihtaa daamit ja lyödä lähettiin G7. Musta tuntuu, että melkein jopa tämmöistäkin voisi ideana mennä vaan pitkään linnaan. Joo, ehkä tässä jotain korvausta on, mutta mä en niin kuin ihan täysin kyllä usko tähän juttuun. Ratsu B6 olisi varmaan sitten ollut tarkin ja se oli ratsu D5 kapu. Se tietysti tarkoittaa niinku, jos tämmöinen ratsu B6 on mahdollinen, niin Valkeen kannattaisi tässä ehkä tehdä joku valmisteleva siirto. Lähti B3 tai C3 olisi normaalin näköisiä. Joo, tuli daami E2 ja musta pelastaisi kuitenkin tuon ratsu D5. Ja tässäkin tietty Valkea ehkä toivoisi, että se olisi pelannut joku C3, niin se voisi pelaa vaan lähetti D2, ettei tarvitsisi mennä ihan takaisin talliin sillä lähetillä. Tuli tuollainen. Niin, no Valkea pelaa on aika johdonmukaisesti sitten, että siirrettiin lähetti sivuun ja lähdetään työntämään noita sotilaita eteenpäin. Tässä on tietty helposti huomattavissa, että noi mustan nappulat aika hyvin vielä noita ruutuita kumpusivusta ei oikein pääse mihinkään geneosiin daameilla eikä mitään. Niin Valkeen on vähän vaikea ehkä luoda tässä kovin nopeasti mitään pelikuningassivustalla, ne pitää sitten koittaa sen kuningas toista puolta. Ja nyt tuli C4, hyvin loogisen näköinen siirto. No, tässä on tietty ratsu, paljon ruutuja. No, ratsu B4 ei varmaan olisi kovin hyvä, koska se on isku tyhjään. Nyt tänne D3 ei tule mitään mustaa nappulaa ja tuo ratsu ajetaan seuraavaksi pois. Mutta sen sijaan ratsu F4 olisi ehkä voinut harkita. Ja sitten kun tulee daamien puolelle, se on kuulistus. Joo, sitten tänne. Mutta tämä kyllä näyttää ehkä vähän myös iskut tyhjään, että tai hetkinen. Ei ollenkaan. No ehkä se on antaa sotilaan. Joo. Koska siinä on tietty isoja vaatteja, että se joo, kyllä Valkean kunnianhimoisin siirto tässä ilman muuta olisi antaa tuo sotilas, koska ups. Aha. Vedin paljon siirtoa vahingossa takaisin. Joo, joku tällainen ja ratsu löi B2. No se tietysti. No mitä on, että jos tekee heti torni B1, no. Niin ja sitten syö sen, ja eikö se ratsu pussissa? Ai niin sillä lailla. Ja lähti D2 sitten myöhemmin, niin eikö se jää pussissa? Joo. Niin ja lähti D2. Eikö lähetti C2 on ehkä niinku vahvempi?
Sitten se pääsee B4, ai niin pääsee B4, no torni. Joo, joo nyt. Se lähti sen B4 pois. Ratsu jää nyt jumiin. Tota... Ei jää. Eikö se jää suoraan? Viisi pääsee. No tietty, tässä musta saa vielä yhden sotilaan tuolta F2, silloin sitten tota... Tai E5, ehkä paremmin. Joo, jommasta kummasta. Mutta tää on kyllä... No mustalla on kaksi sotilasta tornista kahdesta upseerista, mutta tää asema niinku on mun mielestä epäilemättä valkeille hyvin edullinen. Musta on pahasti kehityksestä jäljessä ja... Tota noi valkeen kaikki kevyet upseerit on aika vahvoja myös tässä asemassa. Valkeilla lähetti parikin. Tota, joo. Mitäs, niin, tämä tuli siitä, jos olisi mennyt ratsulla johonkin muualle kuin tuonne B6 niin kuin pelissä. Ehkä nyt sitten kuitenkin voidaan todeta, että toi B6 meneminen on, vaikka vähän passiivinen, niin varmaan niin kuin järkevin tapa jatkaa. Joo, E7 olisi voinut kyllä myös hyvin harkita, joo, se on ihan totta. Joo, samaa mieltä. Tota, joo, se olisi ehkä ollut itse asiassa munkin mielestä kuitenkin parempi perääntyminen C7 kuin B6. Katsotaan, miten niin tämä jatkuu tästä. Lähti E3, mutta se lähti päästä takaisin taas peliin. Ja... on meidän 7. Ei musta tornit. Kohta tornittaa näin mä. Se vähän uudelleen järjestelee tässä nappuloita ekana. Tuli vielä tuo ja nyt musta tornit ja sitten. Tässä on tietty musta käyttänyt aika paljon aikaa noiden nappuloiden tota, pyörittelyyn. Valkoinen on saanut kehityksen hyvin kuntoon. No nyt tuli lähti F4. Ahaa. Mä ajattelisin, että valkoinen uhkaisi tässä ehkä jollain tasolla D5, mutta musta ei kuitenkaan ollut siitä moksiskaan. No kyllähän toi itse musta vähän niin kuin koittaa estää sitä D5 tässä kai siinä mielessä, että tota... Nyt jos tulisi D5, niin musta on laittanut lisää voimaa tuohon E-linjalle, niin musta voi pelaa, mutta ehkä E5 sitten itse tässä. Tai mahdollisesti lyödä ensin tuonne D5. Tota, musta tämä näyttäisi kuitenkin aika luontevalta tavalla valkeille jatkaa peliä tämä D5 heti kyllä. Mä en tiedä, mikä nyt sitten mustan paras on. Sanotaan vaikka, että se pelaa E5 tässä heti, niin... Miten jos se lyö, ei pelaa F4, onko se maalattu se on? Ei kannata lyödä missään nimessä. Joo. E5 vuotta siis. Joo. Niin voiko valkea nyt lyödä ja F4, onko se maalattu? Joo, musta voi lyödä daamilla. Eikö se ole parempi seikosotilalla lyödä kerran? Ei kannata missään nimessä, se on vaan lähetin. Lähetti B3 aukeaa sillä. Mikä seikkuu se heikkosotti? Ei se haittaa, se on paljon pienempi juttu kuin tuon linjan aukeaa. Ai se F7. F7, sillä lähetetään se aukeaa. Miten se suoraan sinun pyörittää? Joo, no nyt tässä tota... mä luulen, että valkeen kannattaisi itse pelaa D6 mahdollisesti heti, kun vielä pystyy, koska tota... Tässä aika luontevaa olisi tietty perääntyy lähetillä, mutta sitten daamin ei ole koskaan paras blokkaaja noille sotilaille, mutta kuitenkin musta saataisiin jonkinlaisen blokin aikaiseksi. Valkea ei pääse ihan heti eteenpäin tuo sotilaalla ja tuo B3 lähetietty kanssa olisi vahvempi, jos saisi sitä sotilasta työnnettyä. Niin mä en oikein tiedä, mikä tämän aseman arvio olisi. Mustalla on kyllä ihan hyvät nappulat. Ja ei ole niin kuin ihan heti ilmeistä, että miten valkoinen pääsee tässä edistymään. Valkoinen haluaisi varmaan niin kuin koittaa jotenkin saada tuon mustan daamin pois tuosta D6. Yksi mahdollinen vähän hidas suunnitelma olisi
esimerkiksi koittaa pyörittää tota ratsua niin kuin D2 ja C4. Tota. Katsotaan pelijatkoa kuitenkin, se meni vähän eri lailla. Halusin vaan niin kuin todeta, että toi D5 olisi myös ollut aika mielenkiintoinen tapa. Lähdettiin jo H7 aina. Se on vähän piilossa siellä. Tota, katsotaan. Eli valkeen kuitenkin vaan kehitti normaalisti. Laittoi damina 3. Tämä nyt tietty mahdollisesti ehkä vielä vähän voimistaa tuota D5 uhkausta. Musta pelasi A5. Hyvin looginen siirto. Aika yleinen tällaisessa asemissa. Musta koittaa ottaa vähän tilaa tuolla daamisivustalla ja tietty musta uhkaa itse asiassa jumittaa tuon valkeen lähetin. Jos musta pääsi pelaa A4, niin lähetille ei olisi ruutuja, koska C2 on pidetty. Tota, valkeen tietenkin esti tällaista jutut. A3 on myös mun mielestä aika normaalin näköinen. Ja nyt sitten musta vihdoinkin taisi todeta, että toi D5 on varmaan todellinen uhkaus ja sitä ei niinku haluta sallia, niin musta meni pois E-linjalta daamilla luulakseni sen vuoksi. Okei, ja valkean näköjään teki taas se suht normaalin näköisen kehityssiirran, mutta se ikävä kyllä johti siihen, että musta tarjosi daamien vaihtoa ja sitä ei haluttu, niin piti mennä heti takaisin. Tota, sinänsä tietty, jos tässä jotain erikoista tapahtuu, niin valkealla on aina pieni etu, että se ei niin kuin yhdellä tempohukalla siitä mihinkään katoa. Jos sekin on ihan totta, että siinä joutuisi pelaa jonkun lähetti E5 sitten ehkä, tai lähti se 7 mahdollisesti, en tiedä. Tota, mutta valkea ei mun mielestä joka tapauksessa halua keventää asemaa. Valkealla on tilaetu, niin se haluaa säilyttää nappuloita. Ja valkealla on ehkä myös vähän turvallisempi kuningas tässä kuitenkin loppujen lopuksi. Joo, ja nyt tuli B5, toi on aika radikaali tapa yrittää ratkaista noita musta ongelmia. No nyt mun mielestä valkeen kuuluu varmaan koittaa just tuota, mitä se teki pelissä, eli lyödä toi musta sotilas pois. Se on ilman muuta periaatteellisin tapa jatkaa. Muuten musta ottaa tässä vain D5-ruudun hallintaan ja saa sinne pysyvästi sitten ratsun. Se kun soutti roikku, niin valkea söi sen. Ja mutta olisiko mustan pitänyt panna joku torni AC8 ja sitten vasta B5? Joo, musta tuntuu myös, että sitä olisi ollut hyvä valmistella jollain tavalla. Se on hyvä idea, että B5, että B5-ruutu ratsulla. Nyt kun on A4 saatu, että ei ole B3 liikolla. Mutta toi syöstä niin. Joo, no musta saa tietty vähän tempoja ja avoimia linjoja tuolla daamisivustalla D5-ruudun, mutta mä luulen kans, että niin tässä ei saada riittävästi korvausta sit sotilasta, se olisi ollut parempi varmaan valmistella sitä B5-läpimurtoa. Just vaikka tornia AC8 olisi ollut aika luotevan näköinen. Tässä nyt sitten valkeelle jäi toi sotilas enemmän. Onko tuo mitäköhän siihen tulee itse asiassa? Lähetti D2, voittaa upseeri kaiketin. Joo, niin jotenkin tuntuu, että kyllä tuohon varmaan joku syy täytyy olla, miksi musta ei lyönyt sitä. Joo, mutta ei siinä jää konkreettinen syy. Se on tota, tuli torni EC8. No, valkea suojasi nyt sitten se H5 ja tuollainen. Ja musta koittaa pitää C-linjaa kuitenkin hallussa vielä. Mutta tota,
Sai, toki. Eikö vaan? Jos ei, eihän tätä ihan helppo realisoida, mutta kuitenkin Valkeilla on kaksi aika heikkoa sotilasta, B2 ja D4, ehkä vielä H5kin. Musta on ihan kohtuullinen käytännön kompensaatio mun mielestä. Mä en usko, että se on oikeasti niinku ihan riittävä, mutta voisi melkein riittävä olla. Nyt valkeista koittaa vähän purkaa tuota musta aktiviteettia häätämällä tuon tornin pois tuolta. Väkisin tuli tornien vaihto. Josko torni se ei yksi ollut jäänyt. Niin tässä. Joo, sitähän voi koittaa kans. No, valkeilla on tietysti vähän vaihtoehtoja sen jälkeen. No, lähettilö on H7, olisi tietty ainakin aika luonnollisen näköinen. Joo. Mutta se täytyy varmaan vaihtaa, se lähetti joka tapauksessa, sitä ei oikein pysty estämään. Voiko sinne mustalle hyödyntää se lähetti vai? No, mutta... D5-ruutu tulee P3 ja P2 sotilasta vaikea kehitellä ja musta saattaisi kiinni. Siinä on semmoinen ihan teoreettinen hyöty tuosta lähetinvaihdosta, mutta kannalta, että palkeli jo sen jälkeen lähetti vaan liian. Että D5-ruutu ja P3 on tuossa tuolla A4 pidetty, eli D5 saa ratkuta, mutta saa hirveästi vastaan. Siis nyt musta pelaa sellainen tornivaihdo, niin se varmaan lähettelöi takaisin, niin täältä ei hampaisi. Niin siinä ei saa huomasi, ja siinä vaihtoon ei puhuta. Joo, kyllä se lähettien vaihto tuli. No, kyllä tuossa, nyt tuli lähettelö H7 siis, niin joo, on totta, että tuossa on jotain huonoja puolia valkeen kannalta tuossa lähettien vaihdossa. Mutta toisaalta, kun nyt mietitään, niin se valkeen lähettihan oli tuolla A2 ja musta H7, niin mustan lähetti teki huomattavasti enemmän kuin valkeen lähetti. Ja myöskin valkeen nyt kuitenkin on sotilas enemmän, vaikka olisi kuinka huono sotilas, niin yleensä vaihdot on sellaisessa tilanteessa ihan toivottavia. Ja nyt tuli tää. Okei, musta vissiin kohta teki taktisen virheen. Eli nyt voi olla, että tää on jo vähän niin kuin askel väärälle polulle tää musta seuraava siirto, eli tuo mä... Kyllä. Musta tuntuu, että ratsu D5 jälkeen itse mustalla voi olla hyvinkin ihan riittävä korvaus tuosta sotilasta kyllä. Joo, tässähän, mä en tiedä mitä chessbaseissa pystyy tekemään nuolia, mä en ainakaan osaa, mutta siis mä pystyn vetämään vasemmalle. Okei. Joo, siis niin kuin mustan lähi tulevaisuuden suunnitelmat pitää varmaan sisällään sit semmoista, että työnnetään toi daami B3 ja toinen ratsu B6 ja C4. Sitten alkaa olla aika kiitettävästi vastapeliä valkeen daamisivustaa kohtaan. Ja tietty hetikin uhkaa lyödä tuosta C3 lähetin ja voittaa sotilaan. No itse asiassa, joo, ratsu D5 heti ei muuten välttämättä ole hyvä. Voi olla, että se pitää vähän valmistella, koska nythän tässä valkea voi käydä hakemaan tuo A4 pois. Ja hyvin harmillisesti myös nyt tuo D7 ratsu on uhattuna. Pelissä... Ehkä sittenkin tuo C6 on oikein. Joo, siis pelissä musta suojasi sen A4 sotilaan, mutta sitten tuli torni C1. Ja nyt musta vissiin vähän niin kuin unohti, että se sotilas on suissa. Tuosta
Joo, tässä voisi kyllä tehdä daami C4 vielä. Se olisi itse varmaan paras siirto. Musta tuntuu. Joo, siis daamien vaihtokaa ei välttämättä ole tässä niin huono mustalla sitten kuitenkaan, että valkealla on paljon heikkouksia, vaikea edistyä tässä asemassa. Että jotain tällaista täytyisi koittaa. Mutta musta nähtävästi katsoo, että nyt uhkaa joku paljastus, lähti D2:lla uhata sen daamiin ja siirrä sen daamin pois C-linjalta, mutta nyt se sotilas putosi sitten. Ja nyt ei kyllä jää korvausta, että tässä se nyt on erityisen huono uutinen, että nyt näitä valkean daamisivustan sotilaiden niin kuin etenemistä ei estä enää mikään. Tuossa aikaisemminhan se A4 sotilas oikeastaan esti molempia valkean sotilaita menemästä eteenpäin. Joo, nyt peli ei vissiin jatkunut enää hirveän kauan, että taas. Ratsu B6. Musta koittaa vähän saada aktiviteettia tuolta. Tässä pitäisi koittaa jotain ratsu F5, että laittaa painetta tuohon vissotilaseen. Sen sijaan tuolle puolelle. Aha, ja nyt tuli tämä kuulosa 40 siirto. Joo, itse asiassa tässä on muuten ihan mielenkiintoinen tilanne, koska periaatteessa musta voisi niinku lyödä tuonne, ja nyt jos B lyö C3, niin dam B3 näyttäisi voittavan sotilaan takaisin itse asiassa. Joo, noita ei kyllä molempia pystynyt suojamaan, mutta valkea voi ehkä tästä tehdä torni C1. No, musta pystyy tässä tietysti vaikka pelaamaan näin ja saa H5 takaisin, mutta se on kuitenkin vaihtunut nyt vähän nappulaa, niin sen vähän luulisi helpottavan valkean tehtävää. Täytyy varmaan jollain siirrolle sitä ratsu G4 vaikka F3 ja valkeasta seuraavaksi pyörittelee tätä ratsua paremmille ruuduille. Kyllä mä uskon, että on kuitenkin valkean voittoasema, vaikka jotain teknisiä vaikeuksia toki on jäljellä. Musta kai voi olla omilla sotilaana edetä ja yrittää saada valkeita kuningasta auki, että se sitten saakin täyttää. Joo, siis käytännön ronkkimismahdollisuuksia on epäilemättä paljonkin, että kyllä tämä niinku hyvä realisointi vaatii tämä asema valkealta. Joo, mutta pelissä tosiaan kävi vähän epäonnisemmin mustan kannalta, koska tuli torniseen 7.40 siirto. Ja nyt putoaa upseeri, joten musta luovutti. Joo, sen pituinen se ihan. Voiko sen tallentaa? Voin mä tallentaa, joo. Katsotaas. This program has not been activated yet. You cannot save games. Okay. Niitä on varmaan Chesspace Light, niin ei pysty tallentamaan näitä analyysejä. Okei, no katsotaan sitten tuolta miesten kisoista vähän pelejä. Mitäs kello on itse asiassa nyt? Minulla on tunti uutu, että on pidetään pieni tauko tässä, ennen kuin mennään sinne riskiin. Pitäisikö meidän katsoa yksi peli sieltä? Niitä on kaksi vielä jäljellä. Selvä, niin kuin sä haluat. Joo, voidaan me pitää pieni tauko. Pitää sitten, jos me halutaan kolme kerätä kattoa, niin pitää olla melko ripeä varmaan. Otetaan ripeästi, joo. Kyllä. 10 minuuttia vain. 10 minuuttia.
kuuluu hyvin ja asia on mielenkiintoista, sitä paremmin. Olette tavanneet jo. Ei se ole käännöskirjattu, mutta se käyttää aika paljon venäläistä aineista opetuksessa ja muuta kuin Pettan Sakkia kanssa Katanperojen. Ja siellä on erittäin hyvä aineisto olemassa. Muistaa, kun kaikki asiat on tehty sanoja. Meillä on Suomen Sakkihan on sen edelleen tuote. Se on puhunumero Suomen vuorossa. Meillä on puhutettava neljä paperinumeroa ja kaksi. Tämä on tietysti, että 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 tämä on tietysti
Thank you.
Okei, no eiköhän jatketa sitten. Me ollaan taukoiltu jo riittävästi. Katsotaan nyt sitten yleis-SM-pelejä. Mä ajattelin, että voitaisiin katsoa ekana. Tämä oli tietty Joselle vähän epäonninen peli, mutta tämä oli mun mielestä ihan mielenkiintoinen tämä peli tämä viimeiseltä kierrokselta Nordi-Sipilä. Tämmöinen hyvin terävä Benoni. Jep. Joo, se on tainnut pelaa, Vilkka on tainnut pelaa Nimshawkin luulakseni. Kyllä. Varmaan ajattelin, että kun Norrilla oli mennyt melko huonosti turnaus, niin voisi koittaa käyttää sitä hyväkseen pelaamalla jotain mahdollisimman terävää. Se olisi kyllä voinut kostautuakin tässä pelissä. Valkeakin pelaa nyt sitten niin kuin varmaan oikeastaan kaikkein terävintä mahdollista jatkoa, mitä Benoni vastaan voi vetää, eli tätä F4:sta. En nyt tainnut itse koskaan pelaa, mutta niin kuin varmaan Benonin... joo, mutta eikö se pelannut myös niin kuin semmoista systeemiä, missä taas ratsun ekana epahti ja G3, sitten vasta joskus myöhemmin F4. Joo, mä ainakin itse muistelisin. Tämä idea, mikä tässä pelissä tuli, niin muistuttaa kyllä sitä niin kuin samaa, mikä tuli oisekin uudellisessa pelissä. Mä kuulin joltain pelaajalta, että kyllä semmoista oli Norri-oivallus. Okei. Okay. Se Ojasen-oivallus kuulemma meni, se on sellainen suomalainen pelaaja, se on mulle yksi päivä. Se meni E-biisi ensin ja sitten vasta F-biisi. Tämä oli kuulemma Norri-oivallus. D3-ruudut alkaa jotain oikeuksia, heikkouksia, että se meni siinä se peli kieleen. Joo. Eikö se peli pelattu niin kauan sitten, että Norri-oivallus? Tämä oli Norri-oivallus, mutta en yritä sanoa kukaan mulle kertaa. Siis tämä oli erilainen joka tapauksessa, kun se oli se idea. Tähän kohta, mitä tässä kävi. No tässä sakkihan on niinku... No, normaali siirto tässä kyllä. Et... Kysyn, että olisi tämä Ojaselle. Jos musta menee lähettiin väliin, mä en siis muista edes, mitä tässä nyt tulee. Tämä on hyvin terävä, hyvin konkreettinen muunnelma. E5 suoraankin saattaa itse asiassa olla tässä aika ikävä. Ei kai musta mene koskaan lähettiin väliin. E5 on tosi paljon.
Joo, ja tässä vielä on sekin, että ratsulla ei voi edes mennä tonne, kun tulee daami lyö G4, varsin ikävästi. Joo, ratsu ja T7 taitaa olla ainoa siirtomarki. Ei, se tulee E5-E6, on ihan kirkkaita. Tämä on iso, mutta aina oli muunnelma, jota pidettiin yhtä aikaa niin kuin, noin peräti kumoon. Tämä on kuitenkin varmaan mustalle suhteellisesti turvallisempi jatko. Musta ottaa hyvin haltuun tuon E5-ruudun, niin vaikea, että pääsee ihan heti työntämään keskusta eteenpäin. Tämä on itse asiassa myös aika tyypillinen idea, tämä, minkä vaan kehittin tämä A4. Tässä on vähän niin kuin se ajatus, että jos valkea kehittäisi normaalisti, niin musta voitaisiin halutessaan ottaa tilaa tuolta daamisivustalta. Niin pelaamalla A4 heti estetään tuommoiset ideat kokonaan. Ja musta menee linnaa. Nähdään aika tavallisen näköisiä siirtoja itse molemmilta pelaajilta. No, musta on aika usein näissä jotain taktiikoita liittyen vaikka just plan B, kun sakki tai muuten vaan tuolta diagonaalilta, niin valkeen meni nyt valmiiksi sitten jo kuninkaan H1. Tuli se A6. No, nyt ei tietty voi mennä enää, tai voi mennä lähetille D3, mutta se vaihdetaan heti pois. Ja jos lähti menee C4, niin siihen tulee varmaan ratsu B6. Jos haluaisi välttää lähetin vaihon, niin pitäisi mennä melkein kiltisti lähetille ihan E2 asti, mutta valkeen mieluummin vaihtoton lähetin pois, mikä on ihan järkevän näköinen ratkaisu. Tämä itse asiassa musta ideahan on myös mielenkiintoinen ja aika normaali tämmöisissä. Samantyyppisiä asemia voi tulla Benonin lisäksi itse asiassa myös tuossa Pirkin puolustuksessa F4 muunnelmassa. Musta niin kuin pyöritti ratsun ekana A6 kautta B4 ja vasta sitten pelastan A6. Toi B4 on varmaan kuitenkin paras ruutu tuolle mustan ratsulle ja sitä ei saa sieltä ihan helposti häädettyä, niin se oli tärkeää saada se sinne. Joo, valkea löi nyt tuonne T7, tuli lyönti ja nyt tuli F5. Se Ojasen ajatus oli tosiaan, mikä nyt ei tässä asemassa toki toimisi lainkaan, mutta se oli niin kuin tämän tyyppinen, että työnnetään E5 ja kun musta lyö E5, niin työnnetään F5. Nythän tässä ei olisi mitään järkeä, mutta jossain muussa asemassa. Miksi ei lyö E5? No siis tässä asemassa lyö tässä E5, mutta Joo, toki, mutta siis musta ei tässä asemassa varmaan löysi sinne E5 ollenkaan. Musta tavallaan tässä on vaikka sanotaan lähti G4. Se on se idea siinä. Joo, ja myöskin itse asiassa se, että usein kun valkea koittaa hyökätä tuollaisessa asemassa, niin mustalle tärkeä puolustusnappula on saada ratsu E5, niin kun on saatu musta sotilas siihen, niin se ratsu ei pääse enää
sille paikalle. Se on nykyään aika tyypillinen hyökkäys jo näissä penoneissa, mutta se ei tietenkään niin kuin ihan tässä asemassa sitten oikein toimi. Mutta sen sijaan Norri pelasi nyt suoraan F5 tässä, mikä on ainakin mun mielestä hyvä ja loogisen näköinen siirto. Lähdetään nyt hyökkäämään ihan tosissaan tuolla kumppusivustalla. No nyt tietty näistä aina pitää vähän miettiä sitä, mitä tapahtuu, jos musta lyö sen. Tässä on varmaan valkeilla moni enemmän tai vähemmän lupaaviin jatkoihin. Ratsu G5 olisi ainakin aika luontevan näköinen. Mä mietin vaan, että siihen voi ehkä tulla hokku tänne. Joku tämmöinen, niin musta ehkä selvii. Tai jos valkea lähtee daami H5, niin musta voi ehkä jopa kohta tehdä F5. Niin voi olla tuo ratsu G5 on vähän aika tarkka. Tässä asemassa pitäisi melkein vähän. Se on toinen idea. Se voi olla parempi idea. Jos se pelaa F6, niin E6 vielä hetki. Joo. Ja jos joku daami E8, niin tässä voisi ehkä silloin tehdä vaan torni. Sillä äiti F6 kuitenkin ja sitten itse murha. Tässä asemassa. Niin. Täällä on kukku H8 ja sitten torni siihen G8. Onko se liian huono? En tiedä, kuinka tulee heti H6. Joo, voi tulla. Ja sitten kun on niin, on se voi olla, että ei toimi. Joo. No tässä on musta on vaihtoehto. Mitä mieltä, että on jo tulossa semmoinen nyrkisääntö, että onko G5 F-pinteissä, mitä ikinä tekee, että H7 heikkenee ja H5 heikkenee aurinkoja. Valkeilla on aina kompensaatio tässä isoviloista. No joo, mä olen samaa mieltä, että Valkeilla on kompensaatio, mutta jatkossakin mustalla on kyllä ongelmia. Että, siis ei toinen välttämättä siirto, mitä musta tekee mielellään, mutta sitä olisi syytä varmaan tässä harkita. Kun tässä pelihän jatkuu C4, sitten tuli G5, ja musta menee F6, lähetti F4, ja D6 on ainakin aika heikko. Ratsu D4 ja ratsu E6 on itse asiassa myös tulossa tässä. Tässäkin asemassa ehkä voisi harkita sitä lähettiä pelas vähän riidanhalusemmin. Tuli Dambe. Mikä ei Valkeilla voisi tässä koittaa tehdä vastioistakin, mutta se on siellä.
jos tuo loppupeli menee, niin totta kai jos tuo nyt on lähetti tuolla ja kukkuja tuonne, mutta voiko tuo F6-sotilas jää joskus liian heikoksi? Sillä on valkeita häviä. No, mä ei niinku saa hyvin, niin se ei varmaan jää liian heikoksi, mutta se on semmoinen, mikä siitä on kuitenkin valkeen nappuloita suojaamaan sitä koko ajan. Ja nyt vaikka niinku heti jos valkea siirtäisi torniin vaikka johonkin tästä on siirtynyt, sanotaan musta tekee vaikka näin, niin heti jos okei, itse asiassa tehdään jo muutamat siirrot ihan heikkoa. Putoo se sotilas välittömästi, että sitä ei pysty enää suojaamaan. Tämä vaan demonstroi sitä, että vaikka esimerkiksi H8, niin sekin estää niin kuin valkeatakaan ihan vapaasti kehittämästä palikoitaan mihin haluaa. Mä hälvysoitu toisaalta nappulalla F6-sotilasta. Oliko se koko eteneminen sitten huono idea? En mä usko, että se huono oli. Tietysti jotain ei tule saa, että se lähetti on jokin aikaa sinne luulessa. Tuosta daamien vaiheesta. Se voi olla, että se olisi ollut kunnianhimoisempaa olla vaihtamatta, mutta tietysti mustahan ei nyt vaihtanut sitten. Että säädettiin varmaan aika samantyyppisiä asemia kuin mitä olisi voitu mennä, jos valkeen yöstä lantaa miten. Eli, joo. Mutta vaikea kuitenkaan ei sitten loogista pelata vaihtaa daamit, koska on se nyt jonkin aikaa tuolla kaksi nappulaa ainakin pelissä. No, mutta
aika lupaava, kun ne hyökkäys on sama tässä. Alkeen voi varmaan siihenkin vastata lähtiseen neljään. Eikö se ole aika hemmin hyvä, kun noissa tulee nyt? Jos te lähettivät, kiitos siitä, niin pelasin Daami huon neljä ratsu. Ja hyökkäin sinne H5, kun se Daami on huon neljässä ja H5 tehty. Joo, siis nimenomaan. Tässä asemassa he just valkeen kaksi seuraavaa siirtoa varmaan ratsu ja kaksi ratsu G3. Ihan helppoa ei taida olla. On erokas idea tuolla eteen. Tässä asemassa mustan pitäisi koittaa. Hyökkäysidea, kun se niitä tuli pelissä. Katsotaan vähän tätä pelin jatkoa vielä.